Mika. Meiltä on pyydetty ajankohtaista Real Talkia, joten nyt kokeillaan tehdä sellaista. No kyllä, mutta ei tehdä samaa videoa, mitä Suomi-tubesta jo löytyy, eli pitää tulla uutta infoa. Jotakin, mitä ei ole vielä sanottu. Tai sitten lopetetaan keskeen, mä laitan teidät pelaamaan Fortnite CSGO-modiin. Se ihan vitu hyvää. Ei myös voi tietää, mitä noi muut tietää. En voida luvata tollasta. Mä oon tehty pohjat, joka tottu tubesta, mitä sillä on sanottu, että nyt tulee vittu uutta infoa. Tuleeko? Joo. Perässä leijuu. Joo, kolme tyyppiä. Vaikuttaisi kolme skuodilta. No niin, tapetaan ne, on taku. Joo. Ui. Kuka ampuu ja ketä? Osuttu. En minä. Hyvä. No kattu. Halo, onko AR? Kaksi äijää ylätalossa. Yksi on pihalla. Joo. Hyvä. Alakerrassa oli joku. Nokkasivat minut. Missä sä oot? Oot sä ylä? Pitää tulla nostaa. Mä tuun nostaa. Rakennuksen portaakka. Kiitos. Varmaan puskee. Nyt lähti puske, joo. Tässä lähellä. Tulee ovesta. Alakerta. Hyvä. Täällä on toinen. Täällä on toinen tyyppi. Täällä on toinen tyyppi. Sinne vaan. Vittu. Rauha vaan. Noin. Tulla. Vitun hyvä. Hän hoitaa. Oh, mikä, mitä hän räkäystä hoita. Mä lupaan. Kuulosti aika varmalle, juu. Juu. Noin kuukausi sitten pelaajanvaihdon tehnyt Navi voitti tosiaan IEM Katowice-turnauksen ja todistettiin pelaajanvaihdossa ole este voittamiselle. Ja Navissa pelaava maailman parhaanakin pidetty Simple sanoi haastattelussa, että heillä on tosi paljon yksilötaitoa, mutta myös ymmärtävät toisiaan sekä pelissä että pelin ulkopuolella. Ja Navi tosiaan nörnytti finaalissa G2-3-0. Bro, kato, sä näitä kuoppia sit täällä. Ei! Hei! Ei! Älä! Just oltiin kylällä. Juu. Mä siis kattelin itse tuota finaalia ja se oli hauska, että siinä ratkaisas kolmannes mapis, mikä oli se Mirage, se ihme aavikkokenttä. Mm. Niin siinä se perfekto ei ollut lainkaan siinä ekalla puoliajalla. Kova. Kertoo aika paljon siitä. Ja veteli niinku ruho meidän striimissä ihan... Konfirme. Totta, ruhohan Ounas. Kyllä. Ja sit siis siinä koko vikas mapissa Simplekin kuoli vaan kaksi kertaa, että se on aika vitun kova Ounausta oli niiltä. Joo, edes meikä ei pysty tollaseen vaikka smurffaisi. Sammuttakaa moottori, mä kuulen teitä. Mistä se sammuu? Zetasta. F-stä. Eläpä. Joo, F-stä sammuu siis. Tuskin turska olisi siihen mennyt enää näitten tuhannen tunnin. No, mutta ei, on se aika helppoa, kun siis vaan antaa sen niinku mahdollisuuden kämpätä. Ei ajattele, kyllä. Hei, vieressä hukkoja, oi saatana! Mitä vittua? Hei, juokse! Niin, ne tulee tänne päin. Mun pikamerkki, ne on tässä metässä jo. Joo, mä näen. Mä nokkasin yhden. Hyvä. Yks yrittää nokkaa mut säälittävästi. Joo, älkää tippuko, lähetään joko vittuun. En tipu. Melkein osui. Ai, se nokkas minut, ei ois saanut. Vittu, pitäis tulla savuttaja autolla hakee ja lähetään pois tästä. Oi, ne ampu nyt sitä kaukaa meikät. Pääsinkö turskanut? Nyt ampuu mua ruhua läheltä. Joo, kyllä. Molemmilta puolet nyt osuu. Mä en näe vittu ketään missään. Aha, tos. Tuohan ryskän nostaa, mä eikä tulla alakerta. Joo, ei voi mitään, ei tässä oo mitään järkeä. Vittu tää räjähtää, tää fucking auto. Ne on mun luon. Noni, on, ai vittu, kaikki on maassa. Flash me, please. Yeah, ei, I don't flash. I don't... What the fuck you're doing? But your friend did. Onks sulla kittiä? Turskaa ei tää päästä pelaamaan. On, mä heitän. No en tiedä, jos ootte pystyis, niin kyllä vois nostaa vielä. Joo, mä yritän. Mut voi olla, että joku tulee tähän. Pääsekö tää yli valtta? Kato, pystyy vielä. Tulee se pizza, vittu se tulee. Hyvä, just se äijä, oikea laitimman äijä. Hyvä, pizza pitää. Ihan saatanan paha tilanne. Ei vittu tuli. Ei oo mitään hätää, talo on vaan. Oi, oi, vittu, suoraan siihen. Vittu kun ei oo kittiä enää. No heitetään tosta yksi hedu. Kitti sun takana. Okei, okay, aika äkäinen kaveri kyllä. Nyt pitää nostaa vielä salut, nyt kerkeviä. Ai. Mut joo, G2 oli vielä ollut ihan älyttömässä vireessä sen koko turnauksen. Mikä oli yllättänyt niinku ihteni ja vienyt varmaan useammalta vedonlyöltäkin vähän rahaa. Mutta vielä uskomattomampaa oli se, että Navi yli jos maailman ykkösen eli Astraliksen 2-0 välierissä. Silleen, että Tanskan perunat sai 5 rundia per mappi, eli aikamoista yllitystä. Jep, olisikohan Astraliksen heikko suoritus johtunut siitä, että ne ei voinut käyttää yleisöä apuna niinku niillä tapaan. Now they're just stuck. 1v3 device with it all to do against 3 very, very, I think very focused. Mm-hmm. Vaikka toki muutkin pelaajat osaa käyttää yleisön reaktiota apuun. Joo, ja ehkä nykyään yleisö voi tajutakin vähän, ettei anna sitä info. Aivan. Niin Katowicissa oli yleisökato. Pun not intended.
Ei vissi e-sports enää kiinnosta jengiä vai? Niin, tai ei siellä ollut yleisö katoa, koska sinne ei vaan niinku päästetty yleisöä. Aivan. Koska siellä pelätään koronaviruksen leviämistä. Mm. Joo, playoffia edeltävänä iltana niin järjestäjät ilmoitti, että se alueen kuvernööri oli sanonut, että katsojia ei saa päästä sinne paikan päälle. Okay. Ei helvetti. Korona tekee impaktia. Nyt muuallakin e-urheilutapahtumissa kuin Kiinassa. Siellähän Overwatch-liigaa ainakin on lykätty ihan, no silleen ettei ole pelattu ollenkaan. Mm. En ole itse perehtynyt koronaan, mutta meikä venailee ihan bottina, että jos tulee jotain ohjeita siitä, mitä tarvii tehdä, niin tottele niitä. Kerrankin ei tarvii olla IGL. Mutta aika paljon sitä jauheita ja lietsotaan. Kertokaa miksi. No, mä luulen, että se johtuu siitä, että kun se on virustartunta ja virukset pelottaa, niitä on vaikea käsitellä. Mm. Että ne voi niinku potentiaalisesti kumminkin tappaa tai sairastuttaa kenet vaan. Että sitä niinku vaikea suojautua, kun se on vähän niinku näkymätön. Mm. Tää lähti, tää, mitä nyt käytetään nimitystä koronavirus, se lähti Wuhanin kaupungista Kiinassa. Ja siellä on niinku suurin osa niistä ihmistä, jotka on saanut sen tartunnan tai kuollut siellä Kiinassa. Ja tavallaan, no en tiedä, voiko sanoa, että onnionnettomuudesta se tapahtui tällaisessa niinku kommunistisessa järjestelmässä tai tällaisessa autoritaarisessa valtiossa, että ne pystyy oikeasti pistämään niinku kaupunkeja säppiin. Mm. Että siellä on 100 miljoonaa ihmistä karanteenissa niinku Wuhanista. Tai mikä Hubei maakuntaa, kun se nyt kuuluu. Muutama tyyppi. Niin, mutta siitä huolimatta sitten, että se on levinnyt ympäri maailmaa, että taitaa olla ihan joka puolella maailmaa. Ja joo. Niin kuin USA:ssa ja Euroopassa, Afrikassa, Australiassa ja toki sitten siellä Aasiassa, missä on niin kuin lähempänä. Ja Euroopassa niin kuin pahiten on tullut Italiaan, että siellä on tosi paljon tartuntoja yhtäkkiä. Ja nyt Suomessakin on 3 niin kuin tartuntatapausta tällä hetkellä, kun me äänitetään. Ja nekin on niin kuin ollut tyyppejä, jotka on sen sieltä Italiasta sitten saanut. Mm-hmm. Joo, no mutta onneksi ei ole Helsingissä yhtään. I'm safe now. Ei kun nimenomaan just Hesas. Täällä on itse asiassa laitettu nyt 130 ihmistä karanteeniin. Ai. Esimerkiksi niin kuin Viikis on jossain alakoulussa niin 4 luokkaa laitettu opettajineen karanteeniin. Ei saatana. Eikö ole tosi lähellä, missä asut? Joo, se enempää siihen menemättä. Mä en siltä sanoa, että onneksi ei ole tällä alueella Hesas. Klipataan pois. Joo, mun pitää lähteä ostaa hengityssuojia, sori. Eiku vittu, mulla on tää maski. Joo, ja tää on siis tää... Tämän koronaviruksen virallinen nimi on SARS-CoV, jossa O on pieni, viiva 2. Mä en tiedä, mitä toi tarkoittaa. Tämä toi SARS viittaa siis joku... Tämmönen helppo. Mä mutta joku acute respiratory, että se käy niinku keuhkojen kimppuun. Mm. Et siinä on tosi semmoiset influenssamaiset oireet, tai mä en tiedä, onko se jopa niinku influenssan muoto. Mm. Että se aiheuttaa tämmöisen hengitystieinfektion, jonka nimi on kapsi päällä COVID-19. Kuulostaa kyllä jotain sota-operaatiolta. Joo. Ja tämän sitten niinku tappoprosentti, eli se prosentti, mitä sairastuneista kuolee, on jotain +/-2. Se on vaihdellut, mistä mä oon lukenut. Mutta esimerkiksi aikoinaan oli tämä H5N1-niminen semmoinen lintuinfluenssa, niin sen tappoprosentti oli 60, mikä on aika eri. Siis toi +/-2 on niinku virhemarginaali, eli miten se sanoisi, että se prosentti on jotain 2 ja sitten siitä on joku heitto niinkö? Ei, kun siis et joku arvio, että se on enemmän kuin 2, joku sanoo, että se on alle 2. Joo. Se tappoi prossa. Aivan. Se pyörii noin 2% niin kuin luokkaa. Joo. Ja lintuinfluenssan tappoprossa oli mikä? 60. Ui jumma. Sehän on kuin meikäläisen tappoprossa ja ruhon tappoprossa. Silleen, että mulla on se 60. Käytännössä. Mut miksi tästä pitää sitten uutisoida niin hitoasti, jos impakti on saman verran kuin ruholla? Okei. Okay. No se on varmaan just sen takia, että se on niin influenssamainen tai tämmöinen peruskausi-influenssamainen, mutta paljon tappavampi. Että ne sellaiset perusinfluenssat, niin niissä ne tappaa jonkun 0,1% niistä ihmisistä, jotka sen saa. Mutta kun ne tarttuu niin moneen, niin se lukumäärä, miten niinku ihmisiä kuolee, että se nousee isoksi. Ja siksi tämä on niinku tavallaan paha, että jos toi koronan tappoprosessi, vaikka se on 2, niin se on kumminkin sitten niinku 20-kertainen verrattuna perusinfluenssaan. Aivan. Ja tämä saattaa niinku tarttua tosi moneen ihmiseen. Mm-hmm. Että vaikka tällä hetkellä siinä on kuollut 3000 ihmistä, ja niistäkin suurin osa siellä Hubeissa Kiinassa, niin sitten tavallaan se lintuinfluenssa, missä oli se 60%, niin se tappoi joku 500 ihmistä. Niin, niin. Mutta se oli vaan niinku, se prosentti oli niin paljon pelottavampi, että silloinhan siitä tuli tosi iso kans niinku uutismyllekkä. Kyllä. Silloin otettiin adrenaliin ja first aid kitteen ihan huolella meidänkin koulussa muistaa. Kyllä. Niin ja sitten kun tämä on Kiinasta lähtöisin, niin siellä on tavallaan pystytty eniten tätä tutkia tähän mennessä, niin siellä on myös huomattu, että pahimmassa vaarastaan niille, jotka on muutenkin alttiita muille sairauksille, eli huonokuntoiset vanhukset, ja nimenomaan tavallaan vanhuksilla on ongelmia keuhkojen kanssa. Ja tämä on niin kuin huomattu sitä kautta, että se on tappanut niin kuin vanhoja miehiä paljon enemmän kuin naisia. Ja se johtuu taas siitä, että nämä niin kuin vanhat äijät niin kuin röökaa tosi paljon Kiinassa, ja naiset taas ei ole niin kuin pruukannut röökata, joten ne on niin kuin paljon alttiimpia keuhkosairauksille, koska tupakointi on vaarallista ja se tekee pahaa sun keuhkoille. Ja tämä ei ole siis mikään feministin salajuoni, että millä saadaan käppänöitä pois pelistä.
Että se ei vaan kannata, ei vaan kannata polttaa niin tupakkaa. Aivan. Ja ennen kuin nyt joku valopää keksii vaihtaa niin röökin denssiä, niin ei, nuuskaminen on kasian vitun tyhmää. Niin kuin ihan yleensä ottaen huomioon, niin kuin on korona tai ei. Että ainoa, mikä on tyhmempää kuin nuuskaaminen, on ehkä se, että tekee sitten niin kuin ylistävän biisin, missä sanoo, että ei edes käytä nuuskaa. Ahut. En mä käytä denssiä, mutta mä räppään siitä. Kaikki nikotiinituottajat heikentää kehon omaa vastustuskykyä. Kyllä. Mutta sitten myös, niin kuin, että tosi monet ei tule saamaan minkäänlaisia oireita tästä koronaviruksesta. Tämmöinen jossain oli joku ehkä, että joku ainakin 14% ei tavallaan kärsi mitenkään siitä, vaikka niillä olisi se virus. Ja se on tavallaan niin kuin hyvä, koska se taas tarkoittaa, että se on nimenomaan täysin vaaraton osalle populaatiosta, mutta se on samaan aikaan tosi huono asia, koska sitten se edesauttaa sitä, että se virus pysyy piilossa tosi paljon helpommin. Se on vaikeampi löytää ja saada haltuun sitä leviämistä, jos niin kuin ihmiset kantaa sitä eikä tiedä sitä, että ei ole niin kuin oireita, mikä kertoisi siitä. Kyllä. Ja sitten ilmeisesti myös, niin kuin, että lapsiin tämä ei ollut niin vaarallinen. Ja että joku asiantuntija oli pohtinut, että kun lapset on muutenkin niin paljon virusten ja influenssojen kanssa niin kuin jotenkin, tai erilaisten samantyyllisten koronavirusten niin kuin, kanssa tekemisissä kautta uhreina, niin sitten niillä on jotain ehkä vastustuskykyä tullut tähän enemmän kuin aikuisille ja varsinkin vanhuksille. Mm. Eikö tämä ole ensimmäinen koronavirus siis? Koronavirus on mun käsittääkseni vain yleistermi tavallaan. Mä en tiedä, tuleeko se siitä, että se niinku virus, kun sitä katsoo, niin se muodostaa jotain niinku kruununpäitä tai jotain. Mutta se on ihan yleistermi. Okay. Se on vaan niinku päätetty. Niin kun tämän, nimenomaan, kun tämän se viruksen nimi oli se SARS-CoV-2. Niin kun se on, mutta se on niinku helpompi sanoa koronavirus, koska se on koronavirustyylinen virus, jota on siis muissa eläimissä. Ja just kaikki lintuinfluenssat ja sika-influenssat ja kaikki nämä on ollut mun käsittääkseni koronaviruksia. Jep. Joko se virus on saavuttanut huippunsa eikä leviä enää? Mä luen, että jossain vaiheessa se lakkaa sitten tai alkaa muuntautua positiivisempaan suuntaan ja ei tee impakti. Mä oon ymmärtänyt, että luultavasti se tulee leviämään just sen takia, että se on niin vaikea saada haltuun ja löytää ihmisiltä. Kun esimerkiksi nytkin jossain satamissa sun muissa aletaan mittailla ihmisten lämpötilaa, niin sekään ei tavallaan toimi. Että jos sulla ei ole oireita, mutta sulla on se virus, niin ei sulla sitten tule kuumettakaan ja sitten sulla on se virus, vaikka sun lämpötila olisi normaali. Niin. Mutta suurella todennäköisellä tämä ei tule mitenkään niin paha kuin joku Espanjan taudit tai muut tosi pahat tapaat taudit, koska kumminkin nykylääketiede on niin paljon edistyksellisempi ja on alettu kumminkin jo nyt alkaa tekemään rokotetta, vaikka siinä rokotteen tekemisessä menee niin kuin yli vuosi, että se saadaan markkinoille. Kyllä. Mutta se on toisaalta ihan eri niin kuin juttu, mitä on niin kuin vaikka 20 vuotta sitten tai 100 vuotta sitten, kun Espanjan tauti tappoi niin kuin miljoonia ja satoja miljoonia, miten se tappokaan ihmisiä. Mutta muuten tämä on niin kuin hyvin samantyylinen. Joo. Niin, röökihan tappaa, tai nikotiinituotteet tappaa vuodessa 5 miljoonaa ihmistä. Totta. Ja tämä on nyt tähän mennessä tappanut 3000. Että varmaan niin kuin auto-onnettomuuksissakin kuolee vielä enemmän. Mutta tästä me varmaan niinku uutisoidaan sen takia, että tämmöisiä viruksia ja varsinkin koko maapalloa vaikuttavia viruksia on tavallaan hyvä niinku ylireagoida, mieluummin kuin alireagoida. Että se on paljon hauskempaa sitten niinku myöhemmin naureskella asioilta, että kun kaikki oli ihan paniikissa, sitten kumminkaan ei tapahtunut hirveästi niinku vahinkoa, kun se, kuin että sitten yhtäkkiä olisikin niin, että 2% vaikka maapallon väestöstä, niin sit se onkin aika paljon niinku uhreja. Kyllä. Koska mä muistan, South Parkissa oli ehkä SARSista tai jostain näistä influenssajutuista se jakso, missä Stanin isä oli siellä ja sairastui. Sitten se selitti, että vain meistä 98,7% selviää tästä ja ainoa lääke on kanakeitto ja Sprite. Tai niinku just se, että se, on niinku, että se oli kans niinku perusflunssa, mutta sitten kumminkin. Ihan hyvä välistä niin olla hereillä tällä siis. Kyllä. Ja eiköhän sitten, kun tuo uhka on ohi, niin Astralis voi ruveta taas pärjää CS. Totta. Mutta mitä mä voin tehdä nyt yksinkertaisena pelipoikana? Tarviiko mun ajatella koronavirusta aktiivisesti joka ilta olla huolissaan siitä? No mun mielestä ei tarvitse olla mitenkään sika huolissaan. Et pitää vaan muistaa pestä kädet saippualla. Ja hyvin no, ja koko ajan. Okei, okay, se kaatui hän siihen. Hän ei pese käsiä säästöön. No niin. Olisi paljon joku toinen helpompi tapa. Niin. Mut samaan aikaan mun mielestä ihan hyvä olla niinku jonkin verran asioista perillä, että kun tää tavallaan on mahiksi, että on huono kaikille, mutta ei kannata mitenkään niinku yöunia uhrata tämän asian kanssa märehtimiseen. Että siinähän vaan sit vastustuskyky heikkenee. Jep. Joo, jos siellä on yhtään täysikäistä peluria kuuntelemassa, niin ei tarvitse olla niin huolissaan vissiin kuin Jenkeissä porukkaa. Jossa tutkimukseen vastanneista, niin 38% ei ostaisi korona-olutta tällä hetkellä kaupasta. 200. Älä. Kai se on hyvä olla varma. Lähde on selvinnyt. Jos siinä nyt kuitenkin on tilkkainen korona. Onko Turska on valmis? Nyt mennään ennen kuin tulee jengiä. Mä haluan tuoda tähän vielä yhden puheenaiheen tai tämmöisen asian. Tämän Nina on Ilo-keissin. Elikkä tää pelihommistakin tuttu Nina on Ilo julkaisi tuossa TikTokissa viime viikolla videon, jossa sanoi
näin. Ennen mulla oli yksi lempibiisi, jonka nimi oli Colors of the Rainbow, ja mä tykkäsin sateenkaaren väreistä ja siitä kuviosta ja kaikkea, ennen kuin siitä tuli joku vähemmistöjen symbolijuttu. Sateenkaari on vissiin ollut seksuaali- ja sukupuolivähemmistöön käytössä jo 70-luvulla. Kyllä. Eli vähän enemmän kuin pari vuotta. Confirmi. Kyllä, nimenomaan. Eli Niina olisi siis ollut ihan ehkä ekana käyttämässä tätä symbolia. Ja toihan on ihan kirjaimellisestikin ihan raamatun aikainen merkki, joka tarkoittaa siis esimerkiksi rauhaa ja liittoa ja toivoa. Ja siis Niinalla oli tämmöinen huoli. Nyt kun mulla on tämmöinen vanha paita, niin mä en enää kehtaa käyttää tätä, koska jos joku luulee mua lesboksi tai homoksi tai jotain, vaikka en ole, olen täys hetero, ei mitään sateenkaari-ihmisiä vastaan. Täys hetero on hauska, koska et mikä niinku kevyt hetero tai laitti hetero. Niin, eikä hetero ole vähän niinku määritelmällisesti täys hetero. Niin, sitä se tarkoittaa. Tiedätkö, sitä varten on niitä muitakin, niin, kuten biseksuaalisuus. Kyllä, se on ihan totta. Niina sanoo tuossa videolla parinkin kertaa, ettei silloin mitään homoja vastaa, mutta kumminkin sen koko videon pointti on ikään kuin huokailla sitä, kuinka siltä on nyt viety kiva sateenkaarisymboli. Ja et se ei enää kehtaa käyttää sitä paitaa, jottei just Niinaa niinku luulla homoksi. Eli siis Niina vertaa tuossa vähän saman tyyliin sitä sateenkaarisymbolin menettämistä siihen, kun isänmaallisesta Suomi-leijonasta on tehty semmoinen isänmaallinen niin symboli. No joo, on sit, niin. No jotain samaa on kyllä. Siis toi keissi, että moni on julkisesti sanonut, että ei voi niinku käyttää leijonakorua. Tai siis, että haluu käyttää sitä just sen takia, koska monelle se on nykyään niinku rasistinen symboli, vaikka sen pitäisi olla nimenomaan niinku isänmaallinen symboli. Ja sitten ihmiset, jotka on niinku positiivisesti isänmaallisia, niin ei tavallaan niinku haluu, tai niinku ne pelkää käyttää sitä omaa merkkiä, jottei niitä luulla rasisteiksi. Ja nyt ne haluaa niinku kleimata sen symbolin takas. Että se leijona ei sillain tarkoita todellakaan mitään rasismia, vaan ihan sitä tervettä isänmaallisuutta vaan. Tänne tulee mopo. Noniin, tulkaa auttaa työ. Kyllä tullaan. Vitun lähellä. Mä ammun. Joo, näkyy. Ammu. Okei, näin. Kuoli. Hyvä. Se kuoli heti. Vitun hyvää turska. Se, mikä tavallaan esimerkiksi mun ja Niinan ajatuksissa ei ihan kohtaa, on se, että mitä haittaa sitä tavallaan on, että jos joku miettii, että onkohan toi nyt ehkä homo tai ei ole täys hetero, kuten Niina sanoo. Tai siis, että tuossa leijonakorukeississä kukaan ei tietenkään halua olla niinku rasisti, koska se olisi niinku paskaa. Mutta jos me nyt siis uskotaan, niin kuin Niina sanoo tuossa videolla, että sillä ei oikeasti ole mitään seksuaalivähemmistöjä vastaan, niin mitä pahaa siinä on, että yksi mahdollinen tulkinta siitä sen paidasta on, että se saattaa olla jotain muuta kuin hetero. Tässä vaiheessa mun on varmaan pakko myöntää, että ihan pienenä poikana mä pelkäsin, että musta tulee homo ja sit kaikki kiusaa. Mut sit sä kasvoit aikuiseksi. Vastoin kaikkia odotuksia kyllä. Se oli myös ehkä eri aikaa, koska, tai mäkin tavallaan mä muistan tollasen, mut se ei ehkä liity siihen niin paljon siihen seksuaaliseen suuntautumiseen kuin siihen, että se homo oli vähän niinku kirosana. Kyllä. Se oli pahin dissi. Niin tavallaan. Joo. Eihän mä tiennyt, mitä homoseksuaalisuus on. Niin, tavallaan. Silloin kun ei tiedä, mitä seksi on, niin ei voi tietää, mitä homoseksikään on. Kyllä, mutta siitä tuli semmoinen pinnallinen, semmoinen outo käsitys, ja sitten tuli sellaisia huuteluita, niin kuin, että ei mulla mitään homoi vastaan, mutta kunhan ei tule mulle mitään ehdottelee. Tai jotain tämmöistä, ainakin meidän koulun pihalla toi oli ihan yleinen kanta. Joo, ja musta tuntuu, että toi on vieläkin ihan yleinen kanta myös niin kuin pihan lisäksi niin kuin bensa-asemilla ja eduskunnan käytävilläkin. Ei, no joo, valitettavasti. Joo, itsestä tuntuu, että ajat on onneksi muuttunut edes vähän sen siitä ja enää ei pelottaisi huomata, että hei, mä olen kiinnostunut samasta sukupuolesta. Enkä mä itse silloinkaan ajatellut, että homot olisi vähän arvoisempia, vaan se oli enemmän joku asia, mitä ei pystynyt käsittelemään silloin pienenä. Ja luuli, että se, että on kiinnostunut seksuaalisesti samasta sukupuolesta, vaikuttaisi jotenkin negatiivisesti niin kuin muihin asioihin. Tai ylipäätänsä vaikuttaisi niin kuin minuun muuten ihmisenä. Telkkarista tuli kunnon stereotyyppisiä niin kuin homosketsejä, ja niille naurettiin niin kuin harva se päivä ja tuollaista. Niin on ollut kyllä hieno maailma silloin. Onneksi on nyt vähän parempi. Vähän, mutta ei täysin. Ja siis tavallaan mä ymmärrän, että koska vaatteet on monelle viestintää, mutta että jos se on sen mielestä hyvä paita, niin miksei kuitenkaan se voi käyttää sitä. Tip. Koska joskus sateenkaari on vain sateenkaari. Ja jos sitä Niinaa ainoastaan niin kuin harmittaa, että jotkut muut, joilla on jotain homoja vastaan, suhtautuu häneen nyt niin kuin isoissa lainausmerkeissä kuin homoon, niin sehän vaan näyttää, että tässä maailmassa on asiat vialla. Niin kuin onkin. Se paljasti, että miten hän niin kuin suhtautuu homoihin tai sateenkaariyhteisöön, että koska ei halua mitenkään niin kuin assosioitua vaan siihen porukkaan.
Eli tuo tavallaan esiin sen, että sateenkaari-ihmiset on niinku eriarvoisia, ainakin niinku Nina on Niilon ajatusmaailmassa. Niin, tai sitten se paljasti sen, että miten muut sen mielestä suhtautuu homoihin, että se ei halua sosioitua siihen porukkaan, jottei sitä kohdella, kuten sen vaikka kotikaupungissa kohdellaan homoja. Mutta ihan siis kummin vaan, niin helvetin harkitsemattomasti se puhuu, että ei niinku kehtaa leimautua. Vaikka tuossa nimenomaan ei pitäisi olla mitään kehtaamista, jos ei ole mitään homoja vastaan. Ja Ninahan saikin siitä palautetta ja teki siitä sitten palautteeseen vastausvideon. Haluan siitä pyytää anteeksi. Se oli multa erittäin lapsellinen veto. Toimin tosi harkitsemattomasti semmoisen aiheen kanssa, mistä mulla itsellä ei ole hirveästi tietoa. Joten pahoittelen. Mä opin tästä ja en tule toistamaan samaa virhettäni uudestaan. Eniten tässä mua niin kuin vituttaa se, että Nina ei tuossa avannut ollenkaan, että mikä siinä tavallaan oli lapsellista ja ajattelematonta. Niin, että oliko niin kuin Nina ajattelematon sillä tavalla, että se vaan paljasti, mitä se ajatteli niin kuin sateenkaarityypeistä. Mehän ei voida tietää sitä, että kumman se nyt paljasti. Tai se on fakta, että seksuaalivähemmistöillä on huonot olosuhteet tässä maailmassa. Juh. Sillä ei sinänsä ole mitään väliä, että mitä Nina ajattelee mistään muille kuin sille itsellensä. Ja tietysti mitä esimerkkiä se antaa. Jep. Ja myös se, että vaikka se käyttäisi paitaa, jos on sateenkaari, niin välttämättä ihmiset ei ajattele heti, että hän on niin kuin nimenomaan homoseksuaalisen takia, koska ihmiset siis voi myös tukea sitä aatetta olemalla heteroita. Kyllä. Et voisi osallistua Pride-kulkueeseen olemalla myös hetero, jos haluaa niin kuin tukea sitä aatetta ja tasa-arvoa. Kyllä. Se on ehkä kaikkein nolointa tuossa, että sä et kehtaa tavallaan edes seistä sillä puolella, että tää on ok ja tässä ei ole mitään noloa. Ehkä se on kaikkein nolointa tuossa jopa. Kyllä. Että sä et kehtaa käyttää paitaa, joka käyttämisessä ei pitäisi olla mitään pahaa sun mielestä. Niinpä. Kyllä mä itse olen ainakin nähnyt ensihuppareita edelleen supportaamassa tuolla kadulla, vaikka ihan perseellä niillä on mennyt. Itselläni hän on Tom of Finland-paita, vaikka on ihan täys hetero. 100%. Voin varmasti puhun meidän kaikkien rottien puolesta, kun sanon, että toivon, että voitaisiin elää semmoisessa maailmassa, missä kaikki olisi tasa-arvoisia, eikä Nina tai kenenkään muunkaan tarvitsisi miettiä, voiko pukeutua lempipaitaansa julkisilla paikoilla. No kyllä. Kyllä. 130 tuo reunaa pitkin juoksee, kaksi tyyppiä. Okei, okay, no niin. Pitsä kato pikkusen se vesi. Mene siltaa pitkin. Okei. Okay. Joo. Ne pääs tohon. Mut ne joutuu tulla ylärinnettä. Ruhoi minä pidetään tää laita, hei. Tuu turska näille kukkuloille, mitkä tässä, niin meillä on joka suuntaan suoja. Tuu vaan pois. Ruho, me ollaan ihan liian pitkällä alueella. Aivan. Me kustaan tää siihen. Pizza ja turska, tuolta pystyy pelaamaan, missä ne on. Hei, täällä on ortissa. Nyt ampu. Mun merkki on. Tolla kivellä. Nyt tytään levis. Kuoli. Hyvä. Ihan vitun ai hyvä. Ai saatana. Nyt katsotaan se Ruhon suunta. Joo, tossahan ne on jo. Okei, okay. Menkää Ruho luo. Hei, nyt mua ammutaan jos. Joo. En tiedä vittu, nokaatti. Tuolta talolta varmaan. Ai joku flussas sen. Joo. Tää oli vasta nokki tässä. Joo, tässä on. Ruho alla, ihan vitun pehmeä, jes. Se kuoli. Nää ampuu sitä taloa, varokaa taloa. Ottakaa semmonen ritke. Boosti tehtiin ottaa ystävät, ottakaa boostit. Niin 3-3 ehkä. Mennään vaan tähän alamäkeen. Tässä on jotain ritkeä. Joku kuoli, kaksi jäljellä. Noniin. Nyt näkyy alhaalla näkyy äijä. Alhaalla ja sitten talollakaan. Joo, näkyy. Ruho, varo taloa. Joo, ainoa. Vittu, mua ammutaan tässä sivulta. Seuraava puu vestissä. Mihin vittuun mun kutiin menee? Tämä puu. Puun takana, puun takana. Nokkasi. Hyvä, nyt rauha, yks edellä. Mut ampuu ylhäältä. Joo, kyllä talo. Haluuko tulla nostaa? Ei, se nokkas minut. Eikö, sä oot yks vastaa yks. Tuolla juoksee. Nyt se lähtee spotaan. Vittu. Rauhassa vaan, äijä hoitaa. Yrittää lopettaa mua. Hiila. Ei. Perkele. Lähellä. No hyvä peli, saatiin fräkejä. Voi helvetti. Tää veti joku koodihypy vai vittu tileskö tää? Tää veti joku vitun korkea hypy oikeesti tässä vitun replayssä. Tää, hei, tää saattaa ihan oikeesti olla koodari vittu. No niin, no sitten se on käytännössä voitto. Real Talk Dinner. Joo, mitä helvettiä? Joo, I'm Locki täällä aikaisemmin täällä näin. I'm Locki ennen kuin ne ylittää ton joo, ja sit se hyppää puoleen väliin sitä jokea, kun se lähtee ylittämään. Joo. Mennisin sanoa, että ei huonolla hävitti, mut hävittiin vittu historian paskimmalle pelaajalle. Kyllä. Häpeä. Kouratun paskan maku. Tästä voi reporttaa tän tyypin vai? Joo. Cheating. Totta. Mitä tästä opimme? Älä koodaa.